No niin, morjens. Nyt ollaan täällä Nitsijärvellä. Lähettiin tuosta veneenlaskupaikalta ja tarkoituksena olisi lähteä tonne kohti Inarijärveä ja Vätsäriä. Elikkäs Kyynelijärvelle ajattelin tämä inkkarikanotinkaan vetää ja siitä sitten pitäisi jalkautua ja on backraftia mukana ja tommosta. Niin ihan semmosia tarkkoja suunnitelmia ei ole ajasta eikä edes paikasta, että mihin mennään, mutta ei kai siinä. Mulla menee tää alakureissu yksin. Parin päivän päästä mulla on yhden kaverin kanssa treffit tuolla Kyynelvuonossa sitten ja sitten loppureissu mulla kanssa on yksin. Mutta ei kai siinä, lähdetäänpä kahtoo minkälaista settiä tulee. Aamulla lähdin Kokkolasta ajelee ja heti suoraan vesille. Tuossa piti ottaa ukkoskuuro alta pois, niin kello on nyt vähän päälle 10. Niin nätti keli tosiaan on ja katsotaan, melotaan tohon johonkin vähän matkan päähän. Tässä muutama kilsa on varmaan tultu jonne. Katsotaan joku kiva leiripaikka ja sitä rataa. No niin, tähän rantaudun ja pistän leirin tähän näin. En nyt tiedä paljonko tuli melottua, mutta tää on justiin tässä, missä Vätsäri alkaa, niin kuin tää raja kartan mukaan. Tosi huono tämmönen rantautumispaikka, oli tosi kivikkoinen ja tosi kurjaa telttamaastoakin, mutta on mulla riipparikin kyllä, että vaihtoehtoja on. Pirusti on kyllä ötökkää. Tämäkin katoin tän niemen, niin, että tähän tuulee, niin silti niitä tässä pörrää, mutta kun miettis, että ei ois tätä tuulta, niin voisi olla aika pirusti ötökkää. Tuossa lähtöpaikalla oli jo hyvät ennusteet siitä, että on kovasti ötökkää. Mäkärää ja hyttystä, molempia löytyy. Ja huomenna hellepäivä, niin sitten on varmaan paarmoja pirusti, mutta ei mitään, se on tämmöstä. Mutta ruvetaanpas kötystelee leiriä johonkin. Se on sitten varmaan jo puoli yö ennen kuin se on kasassa. No niin, siihen laitoin vaan. Ei täällä ollut häävejä riipparipaikkojakaan oikein tässä lähellä. Ja jotenkin tuntuu, että mukava mennä tonne telttaan istuu. Hyttysiä piiloon. Täällä nimittäin on aika paljon hyttystä ja mäkäräistä. Sitten on tämmönen itsestään seisova teltta, niin sai hyvin tähän. Tuntuu, että tossa varmaan ihan hyvä justiin. Makuutila on semmonen kohtuullisen suora tossa noin. Kyllä se tämä yö menee. Huhhuh. Aivan järkyttävästi kyllä ötökkää. Pari kertaa varovasti tänne telttaankin tullut, niin tää on ihan täynnä. Parikymmentä tapoa ja varmaan parikymmentä vielä jäljellä. Sitten tuossa pihalla ei oikein voi olla vaatteet päällä, kun tulee kuuma. Ja hyttysatut päässä, niin hiki valuu. Sitten itse jotenkin semmonen, että näin alakureissusta niin mukaan
säästelee tai ei viitti käyttää hyttysmyrkkyä, että koittaa pärjätä ilmankin, niin sitten koittaa vaan vaatteella suojautua, niin näissä lämpötiloissa saa ainakin melko tuskaa. Mutta nyt kelepaa tällä teltassa istua ja kaajo oikein oluenkin, niin otetaan nyt kuule pienet sille. Joo, tää on kyllä mukava tää pelkä sisäteltankaan, niin näkee maisemia molempiin suuntiin, niin vähän niinku pihalla istuisi. Mutta joo, eipä siinä. Juo olut pois ja syö vähän jotain iltapalaa ja kahtellaanpa aamulla sitten vaikka lisää. Ei muuta kuin öitä. Joo, huomenta vaan. Aika tämmönen sumunen yö ja aamu ollut tässä näin. Nyt rupee vähän hälvenee. Vetää granolat ja kahvit naamaa ja lähdetään melomaan. Se on luvannut mahdollisesti jotain ukkosta tonne päivän päälle, niin pääsis johonkin siirtymään ennen sitä. Tosi hyvä, vaikka pääsis sinne Nitsikoskelle, mikä yhdistää tätä Nitsijärven ja Inarijärven. Otetaan se tavoitteeksi. On kyllä tiukassa tää sumu. Kello on 11 ja vielä tämmönen. Muuten oli ihan hyvä idea tää pelkällä sisäteltalla, mutta yöllä on ollut niin tosi kosteaa, niin sehän kondensoitu tähän telttaan ja sitten tippui tonne makuupussin päälle ja tämmöstä, mutta eipä mitään, nyt on lämpimät kelit niin hyvin kuivaa. Mutta joo, rupeaa olemaan kamat kasassa, mutta ei ne viihti ihan tämmöiseen sankkaan sumuun lähteä, kun pitäisi lähteä vähän pientä seläylitystä tuossa tekee. Että no, pitää katsoa. No niin, lähdettiin liikenteeseen päin. Pikkusen näkymään jo vastarantaan mihin tulee. Se onkin hyvä. Kuuma tulee tuossa rannassa, kun pitää hyttysiltä suojautua. Mukava, kun pääsee nyt liikenteeseen. Nyt rupeaa olemaan lämmin. Mukava tämmönen rauhallinen tunnelma. Aivan tyyntä ja tuo sumu tossa ollut ja nyt rupeaa hälveneen. Jonkun verran tässä porukkaa on. Parit veneet ja nyt rupesi tuolla joku telttakin näkyy. Joo, se on hellettä luvannut, niin sumu väistyy, niin rupeaa tulee kyllä varmasti lämmin. Joo, tuulien puolesta kyllä aivan täydellinen melontakeli. Nyt ollaan tänne Nitsijärven päähän tultu ja kohta lähdetään kaartaan tonne vasemmalle päin ja siellä tulee sitten jonkun ajan päästä Nitsikoski.
Joo, saa täälläkin vähän tarkkana olla. Kannattaa kahtella vähän kepsiä tai karttaa, kumpi nyt on. Tossakin oli lähin tämmöstä reilu kilometrin selkää ylittäen tässä näin. Niillä rupesi kahtelemaan, että rupeapas tulee matalaa. Ja täällä on niin kirkas vesi, että harvemmin ne kivet nyt on lähellä, vaikka siltä näyttää. Mutta tossa oli kyllä tommonen jännä patti tässä selällä, niin siinä olisi kyllä yhteen kiveen osunut, jos olisi vetänyt. Joo, tullaan tähän Venetietä kahtomaan vähän ja pidetään lounaspaussi. Tässä on hyvä paikka pitää. Koski on tuossa vieressä. Joo, eli siihen saa ajaa veneen ja tuolla on sitten toisessa päässä semmonen kelkka, minkä kyytiin sen saa vinssata sitten. Tämmönen laitos. Täällä on sitten välillä vinssejä, millä saa vetää ja vaihtaa välillä sitten. Saa isommankin veneen. Maks 500 kiloa. Sieltä tulee tuo koski. Joo, pikkusen jännittää tuo pienen kosken laskeminen. Mä en oikein missään virtaveessa mennyt. Mutta videota nähnyt tosta, niin ei se mikään paha ole, mutta silti se pikkasen jännittää. Mutta täytyy lähteä koittaa. No niin, lähdetäänpä yrittää. Tai ei mitään yrittää, kun lasketaanpa. Noin. Pikkusen oli tuo kurvi tossa vähän semmonen tiukka, niin meinas jänskättää. Ihan meinannut kääntyä silleen. Niin pikkusen jouduin kerran pökkäämään tuosta seinästä, mutta hyvin meni. Enhän mä malttanut tossa syödä lounastakaan, kun tämä homma tietenkin vähän jänskätti, niin nyt kelepaa sitten ruveta lounaan tekoon. Yllättävän kova virta, sitten vielä tässä sen jälkeenkin. No, nyt on ensimmäinen koski laskettu. Joo, tarkoituksena on kyllä ensi vuonna paneutua vähän enemmän tähän jokimelontaan. Se on itselle vähän outo juttu. En tiedä kuuluuko kameraan, mutta tuota metsästä kuuluu niin tajuton ininä, että se kuuluu tänne 10 metrien päähän. Nyt sitten lounaspaussia. Sen jälkeen ruvetaan hiljoksiin kahtelemaan vaan leiripaikkaa. Ehkä voisi joku sen kilometrin melovat tonne eteenpäin, mutta jos sattuu tulee joku mahtava leiripaikka, niin mä jään kyllä siihen. Sitten voisi ruveta vähän kalastelemaankin, en oo jaksanut kalastaa. Kun on ollut tätä siirtymää nyt tässä vaan, niin ajatellut, että panostetaan nyt, että tulee hyvin kilometrejä eikä kalastella. Enkä tiedä nyt syökö se kala näin
kuumaa aikaa, mutta illan päälle sitten. Joo, en ole vielä esitellytkään uusi varustehankinta, tämmönen työkalupakki ruuille. Ihan kätevä muuten, mutta kahava jo hajosi tossa, kun nostin kanootista pois. Niin. No, eipä siinä, kyllä se toimii. Toimii vielä laatikkona kumminkin. Joo, tänne saa kaikkea snacksia ja deksaalia, mitä tarvii tossa nopeasti ottaa, ja tänne saa sitten ruuat. Oho. Ja kiflarit. Joo, se rupesi ukkonen jyriseen tossa jonkun matkan päässä. Kahteli salamatutkaakin, kun on nettiä täällä näin, niin ei mikään mahoton kuuro ole, mutta se voi olla, että se justiin pyyhkäsee ehkä tästä jostain läheltä, niin ootellaanpas tässä maissa tämä kuuro. Varmaan virittelen sitten tarpin tohon noin, niin jos näyttää oikein, että rupeaa lähestyä. Joo, virittelin tarpin siihen. Näyttää siltä, että ukkonen tulee tähän mahdollisesti päälle jopa, niin siellä kelepaa sitten saetta pielle. Alkaa tuule. Tuommoinen lyhyt ja ytimekäs kuuro tiedossa. Pyyhkäsee tästä justiin kohdalta. Rakeita tulee. Ankara. Toivottavasti tarppe kestää. Katsotaan nyt Joo, tuli heti kunnolla rakeita. Aivan täynnä. Ne rupes kimpoilemaan tonne sisällekin. Aika tämmösiä kovia. Tarppikin pysyy. Vähän se kyllä tuossa ankarassa tuulessa, niin laitoin 6 kohdasta sen kiinni tonne maahan, niin 1 lähti irti. Niin sitä tuolla vähän piin sitten sisällä. Vesillä viimein. Aivan järkyttävä määrä hommaa ukkosen takia, kun kaikki purkaa veneestä ja tarpit laittaa ja sitten kaikki vielä takaisin veneeseen. On lämmin ja ötökkä. Eipä siinä, semmoista se taas on. Välillä. Aivan linssitkin huurusa ja likaisena. Nyt on taas keli kun morsi.
Nyt ei kyllä jaksa, katsotaan ensimmäinen semmonen loistava leiripaikka, jos löytyy, niin jäähän heti siihen. No joo, en mä hirveän pitkälle viihtynyt mennä, kun tuli tämmönen kohtuu hyvä leiripaikka ja kello rupeaa olemaan pikkuhiljaa iltapuolella. Niin taisi on vasta kuin 7, mutta ajattelin, että otetaan nyt rennosti tämä ilta sitten. Jos sitä viimein pääsis kalastelemaan, mä en ole vielä kerinyt kalastella ollenkaan. Teltta pystyy ja kävis vaikka uimassa. Sen verran tullut hikoiltua, että tekee hyvää käydä vähän uimassa. No niin, nyt saatiin leiri ihan mukavalle paikalle pystyyn. Laitetaan makuupussi ja makualusta vähän kuivumaan, kun on pikkusen märkiä vielä tosta aamusesta. Joo. Nyt on ekaa kertaa testissä tälle reissua tommonen aurinkokennolaturi. Tuo drone vie sen verran hyvin virtaa, että tuntuu, että riittääkö reilun viikon reissulle sitten tarpeeksi virtaa, niin tuolla kanootissa se menee kätevästi. Painaa jotain kiloa verran tommonen. Ja on mulla nyt 5 virtapankkiakin mukana. Eiköhän niillä pärjää. Huhhuh, kylläpä tekee Edvardia. Vaikka vasta vuorokauden ollut reissussa, niin kyllä sitä aika hyvin tullut hikoiltua tuossa jo. Niin tekee kyllä kutaa käydä pesulla ja sitten vaihtaa vähän puhasta merinovillaa. Tässä leiripaikalla nyt on pikkusen vähemmän ötökkää, mutta aika paljon mäkärää tuntuu olevan. Ja on kyllä perushyttystäkin, mutta ei mitään verrattuna siihen eiliseen. No niin, pari heittoa tässä rannassa ja alamittainen harjus. No niin, lähdin vähän vetelee vaappua ja käyn vähän heittelemässä lottoa. Tuossa näkyy tommonen kiva pikku luoto, niin mä uskon, että siitä vierestä voisi iskeä kunnon harjus.
Jaha, nyt on kala kiinni. Kelataan toinen ensin pois. Sehän on taimen. Alamittainen kyllä. Semmonen pikku taime. Päästetään takaisin. Noniin, on sekin nyt jotain. Nyt on saatu harjus ja taime. En tiedä huomasitteko, mutta mullahan on tää haavi täällä. Jäi lilluun tonne veteen. Hyvin menee. No niin, muistinkin, että mulla oli tämmösiä ruispaloja ostettuna ja sitten oli prietä. Joo, kyllä vaan maistuu. Joo, kello rupeaa olemaan puolta yötä, niin meillä vähän iltapalaa nassuun. Ruvetaan sitten koisiin. Ei muuta kuin hyviä öitä taas. No joo, uusi päivä. Nyt on vähän viliposampia. Sehän sopii ainakin meikäläiselle. Toisaalta sitten vähän tuuleekin enemmän, mutta ei näyttäisi, että vielä melontaa oikein haittaa. Joo, tänään olisikin tarkoitus sitten tavata se kaveri tuossa Korpilahessa, että onko itsellä joku 4-5 kilsaa sinne ja se rämpii backraftin kanssa sitten mehtää ja pikkujärviä pitkin. Nyt aamiaista naamaa. Täällä on taas meheviä sulatejuustoleipiä ja tietenkin kahvit ja sitten on vähän smoothieta ja kahtoo mitä jaksaa. Tällä reissulla onkin evästä aivan mahdottomasti mukana, että on kyllä valinnanvaraa ja saa kyllä syödä niin paljon kuin jaksaa. Sitä on varmaan 2 viikon eväät mukana tossa. Siinäpä nuo kanootissa menee iloisesti. No niin, viimein vesillä. Vaikka sitä tuntuu, että helppoa hommaa, niin on siinä oma säätämisensä. Kaiken näköistä nyssäkkää ja pussakkaa. Nyt on jopa pientä aaltoa tässä näin. Onneksi suuri osa matkasta menee silleen suojan puolella, mutta tässäkin tämmönen pikku vuono, niin siitä vähän aikaa puskee ennen kuin päästään sen yli. Mutta joo, onpa huippulla vesillä. Viileä keli.
sen verran tuulta, ettei nyt ole yhtään ötökkää tässä pääse rannasta irti. Mutta ei mitään, aletaanpa melomaan tässä. Vähän tuuleskelee. Voi että, nyt rupesi vähän harmittaa. Tässä olisi ollut tää seuraavan niemen nokassa niin tämmönen ranta. Noita ei liikaa oo tommosia täällä näin. Olisi ollut kyllä makia kanootilla siihen mennä, mutta minkäs teet? Ehkä ensi kerralla. No niin, nyt seuraa kaupallisia tiedotteita. Älkää vetäkö hernettä nenää, mutta mullahan pari sponsoria tälle reissulle, eli Vite Kanootti on Ekimuovi valmistama Lappiretki 510. Ja oikein näppärä peli tuntuu oleva tähän omaan tarkoitukseen. Esittelyvideo löytyy kanavalta, jos tarkemmin kiinnostaa. Ja sitten toinen sponsori, niin Lahnakosken Airo. Eli Lahnakosken Airohan on Euroopan suuri airovalmistaja ja paljon melojakin valmistaa. Monennäköistä melaa ja airoa löytyy sieltä. Joo, eli päämelaanahan mulla on tämmönen 250 senttiä pitkä, yksiosainen, kaksilapainen mela. Soveltuu oikein hyvin tämmöisellä kapealla kanootilla melottavaksi. Saa kyllä tosi hyvän matkavauhin ja tuulisissakin oloissa menee nätisti. Joo, ja sitten on pari puista varamelaa, eli tässä on Indie Tour. Tää on 140 senttiä pitkä. Tosi hyvä, halpa, hintalaatu kohdillaan, tämmönen hyvä yleismela. Ja toinen sitten on Indie Winneri. Tää on nyt 150 senttiä pitkä. Tässä on pikkusen leveämpi tämä lapa. Joo, itse tykkää, niin kuin olette huomannut, niin paljon käyttää tota 2 lapasta. Varsinkin silloin, jos on oikein paineita edetä. Tai en mä tiedä, mä kyllä tykkään sitten muutenkin. Se on tottunut noissa muissa peleissä siihen. Tää on tämmönen yksilapainen sitten mukava, jos ei oo silleen mihinkään kiire ja lepposasti haluaa meloskella. Niin. Joo, ja semmonen hauska fakta tästä Lahnakosken Airosta, että mä olin nuorempana siellä joskus joku sen viikon tekemässäkin airoja, ennen kuin pääsin sitten omaa alaa hommiin. Eli sehän on Kokkolasta, niin kuin minä itekin. Tämmönen perheyritys, mikä on vuosikymmeniä jo toiminut. Joo, aika tuommoista tuulista, niin kuin tuossa jo sanoinkin. Niin mukavia tämmöiset suojakohat sitten ottaa iisisti, mutta saapa nähdä, miten tuo, kun pitäisi mennä tonne Suolisvuonon yli sitten tonne Kyynelvuonolle päin, että minkälaista tuulta se siinä on. Kaverilla varsinkin kun backrafti, niin silloin on vähän sitten haastavampaa mennä. Joo, pitää hyödyntää tämmönen hyvä paikka kuin hiekkaranta. Paitsi aika kivinen tämä nyt oli, mutta pistetään vähän elektrolyyttiä. Heti hyttynä. Nyt tästä semmonen alle kilsa siihen meidän kohtaamispaikalle. Noin, sinne tippuu roska. Niin en oo ihan varma, että minkälainen tuuli tossa on, kun siinä tulee se suolisvuono.
Ja sori julpit auki, kun tuulettuu vehkeet paremmin. Niin en tiedä minkälainen tuuli siinä, että joutuuko meloa vähän enempi urakalla. Niin pidetään tässä paussi, niin täydennystä ja tyhjennystä, niin jaksaa sitten meloa. No niin, nyt päästiin näkee ekaa kertaa oikein. Kehtaa jo seläksi sanoa. No niin, meitsi on kohteessa. Kaverilla vielä hetki menee, mutta on täällä kavereita kumminkin. Aika paljon lintuja tässä näin. Lapintiaisia ja jotain muita. Joo, pidetään vähän vaikka lounaspaussia ja otetaan rennosti tässä näin. Eiköhän me saa aika kulumaan. No niin, sieltä saapuu reissukaveri. Hyvää päivää. Morjesta. Mites menee? Lämmin on. Ja ötökkä. Aikamoista rämpimistä. Joo, eli Peik, mulle tuli retki seuraksi vähän niinku puolivahingossa tässä näin, että yksinhän tätä reissua tuli suunniteltua, mutta tossa oliko se nyt reilu viikko sitten vai milloin se oli? No joo, 1,5 viikkoa sitten ehkä. Instassa juteltiin, niin kävi sitten näin, että lähdetään yhdessä tonne Vätsäriä kahtoon. Joo, vaikka ihan starttihan ei ollut samasta pisteestä, mutta Joo, kyllä. pikku aikaero oli siinä ja muutama kilometri välimatkaa lähtöpisteessä, mutta tässä kohdattiin. Joo, se oli ihan mielenkiintoisen näköinen sun reitti sieltä Hammasjärve ja mitä Pitkäkorpijärve ja Harrijärve ja tämmöstä näin, mutta ei vissiin ihan helpoimmasta päästä kumminkaan. Ei, mutta mä otin sen takia oikeastaan valitsin, koska on packraftilla liikkeellä. Niin se on niin kuin enempi packraftireitti kuin sun käyttämä reitti, mikä on taas kanootille soveltuvampi. Joo. Isojen vesien reitti. Kyllä. Aika hyvin meillä tämä aikataulu meni silleen, että katsottiin, että tuolla tavataan ja melkein tunnilleen osuu nappiin. Aika täsmällinen osuminen kyllä samaan paikkaan. Eikä ihan tarkkailuspaikkaa sovittu, että niin, kyllä. kohdataan siellä jossain, sitten joskus. Näinpä. Keskiviikko-iltapäivästä oli puhetta. Joo. Onneksi oli kelit suotuisat, niin sä Joo. pääsit ehkä melomaan tuota. Joo, sehän tällä tietysti aina on, että voi tulla mitä vaan. Joo, eli mehän ei olla kerran nähtiin viime vuonna tuolla, niin kuin sanoin videollakin, jos joku kahtonut se UKK-vaelluksen, niin siellä sattumalta tuli vastaan mies ja sitä ennen ollaan Instassa vaiheltu jokuisia sanoja ja silleen aika outoja ollaan, mutta
Eiköhän tässä tutuiksi tulla. Kyllä mä luulisin. Joo, eli nyt vetään lounaat naamaa ja sitten lähdetään tonne kohti Kyynelvuonoa sitten. Nyt katsotaan minkälainen tuuli tuossa selällä on, että heilahdetaanko sinne Kyynelniemen puolelle vai mitä tehdään. Mä uskon, että ihan hyvin varmaan päästään. Joo, komia kallio oli. Jänniä tommosia kuvioita. Tommosta punaistakin tossa, niin. Joo, yllättävän lepponen kelihän tässä oli selkä ylittää. Se on varmaan pikkusen ehkä tuuli hiipunut tuosta edellismelontasessiolta. Hyvin näyttää räftikin tuleva. Eli nyt ollaan tässä Kyynelniemen päässä ja tästä sitten Kyynelvuonoon. Katsotaan jaksetaanko tänään meloa sinne Kyynelijärvelle asti, mutta ei ole mikään pakko eikä paniikki, niin katsotaan mihin sitä päätyy. Joo, pikkusen matkaa tultiin tätä Kyynelvuonoa ja löytyi tämmönen ihan hyvän näköinen leiripaikka, niin jäähän tähän. Ei jaksa väkisin puskia enempää. Oikein hyvä päivämatka tullut jo kumminkin. No niin, aika makialle paikalle sai riippari. Pikkusen tuulinen paikka, mutta se tyyntyy tuossa illaksi ja yöksi. Toivotaan, ettei sadetta tule. Tässä vähän joutuisi tarpinkaan sitten pikkusen kikkailla, jos sitä laittaisi. Mutta on kyllä niinku maisemat ainakin kohdilla. Joo, ankaraa tuulta täällä. Tullaan vähän tänne tuulen suojaan. Kokkailee. Elikkäs tänään olisi ruokalistalla niin tortillalättyjä ja sinne laita tätä valmiiksi paistettua riisiä. Tuli viime videollakin tätä tehtyä ja sitten on tämmöstä salsaa. Eiköhän sillä nälkä lähde. Joo, lämmitellään riisit tossa muurikalla ja sitten lämmitetään vähän lättyjä siinä kanssa päällä. No niin, salsat vielä päälle. Tuli tämmönen joku chilikarrat salsa, näppärä kuin tämmönen smoothiestä tuttu pussirakenne. Niin
Niin tossa on semmonen nätti kannas, mistä vetää yli sitten siihen munkkiveille. Tässä voisi olla sopiva paikka sille, jos me lähdetään sitten tekemään tää kierros noin päin tai näin päin. Joo. Sitäkin voisi katsoa vähän tuulia mukaan. Joo, just oli sanomassa samaa, että sehän määrittää sen aika paljon, että puskeeko vastaiseen vai myötäiseen, niin se on. Et jos ehkä pitäisi mahdottomana, että käytäis Koukkasen Ahvenjärvelläkin. Joo, kahtoo miten kulkee. Joo. Mutta joo, joku semmonen mutka. Niin. Joo. Eikä sitä, jos näyttää tuulia, niin sitähän voi vaikka niinku mennä täältä ja tulla täältä. Niin voi, joo. Juu, ettei tarvitse mennä isolle selälle tavallaan, vaan tää tavallaan tai toisella täälläkin pitää päästä ja täälläkin pitää päästä. Joo. Kummankin. Niin kyllä, joo, siinä saa tuulia kahtella. Että... Meikäläiselle tietysti aavistuksen verran haastavampi tuolla raftilla. Jos... Joo. Toivottais myötäisiä tuulia mieluummin. Joo, päädyin sittenkin teltan laittaa. Tää tuuli aika kovaa ja se ei ollut niin kova tossa kun riipparia laitoin, mutta ei paljon houkuttele ole tossa nyppylän päällä kyllä. Sitten ei mitään aluspeitteitä eikä tommosia, mulla on vaan makualustat mukana. Niin tää on mukavampi ratkaisu. Ja nyt täällä oikein viilenikin sen verran, että joutunut jopa laittaa oikein paitaa aikaa kertaa tänne alle. Ja ei se pipokaan tietä kaukana, P3. Korvia kylmettää. Täällä on varmaan jotain 12 astetta ja aika hyvä pohjoistuuli. Pikkusen muuttu niistä helteistä. Mutta ei se mitään. Mieluummin mä otan tämmösen kelin kuin hellekeli. No joo, pikkuhiljaa tässä varmaan nukkumaan päin. Eipä tuo pahemmin innosta kalastaa kyllä tämmönen tuuli. Tuossa heittelin vähän yhdessä välissä rantaa. Ei minkäännäköistä tapahtumaa, vaikka oikein hyvän näköinen tuo kallio tossa kun tippuu aika syväksi tossa noin. Semmosta. Jos ei muuta, niin hyviä öitä. No niin, huomenta. Täällä heräilty uuteen päivään taas ja nyt näyttää keli oikein hyvältä kyllä. Mites Peikillä menee? Huomenta. Älyttömän hyvin nukuttu yö. Eilen tuli aika ilkeä päänsärky iltapäivällä, mutta se helpotti yön aikana, kun ne nesteytyi vaan kunnolla. Ja mulla meni nyt munakkaan sekaan, niin meni mäkäreenä, mä yritän sitä kaivella täältä pois. Joo, ei tarvii enempää proteiinia siihen. Ei tässä on riittävästi jo omasta takaa. Mutta... Joo, itelläkin sattuu munakas olemaan tässä aamu ruokalistalla. Niin ja jotain ruisleipää oli tossa vielä jäänyt. Niin vetää vähän aamiaista ja lähdetään sitten pikkuhiljaa tonne meloskeleen. Tässä on lähemmäs 10 kilsaa melkein sinne kohteeseen matkaan mihin mennään. Ja katsotaan mennäänkö siitä eteenpäin vai mitä tehdään, mutta aika näyttää. Keli ainakin on ihan kohtuullinen. Onhan mulla vielä ruisleipää ja sitten vauvan smoothie tässä näin. Kaikkia varmaan hirveästi kiinnostaa mitä mä aamupalaksi syön, mutta pienet sille.
Joo, Peik pongas tämmösen jännän rakennelman tästä ihan vesirajasta ja ruvettiin sitten niin oikein miettiä, että mikähän tämä on. Tätä on selvästi ihmisen tekeillä, että täällä on naulaa ja kaikkia hienosti aseteltu, mutta no ei oikein niin keksitä semmoista järkevää, että mikähän tämä niin voisi olla. Jos siellä jollain jotain varmaa tietoa tai saa heittää mutuakin, jos tuntuu, mutta itsellä kävi mielessä joku semmonen, että voisiko olla jonkun sortin venesuoja, kun täällä joskus on vesi korkeammalla. Mutta Siis korkealla vedellä tää on, lattia on veden alla varmasti. niin kyllä, joo, tääkin on nyt märkä tästä, että se on. Mutta tää on kyllä aika tuulialtis paikka, että en mä kyllä. Hämmentävä. Niin, sekin ei oikein tue sitä venesuoja-ajatusta. Että Eikä sitä, kun ei tämmöisiä ole ikään nähnyt missään muualla, mitään vastaavaa. Että tää on vähän niin kuin, että joku katos siinä on voinut joskus olla, kun tää on tää harja. Siis siinä on ollut maakatto. Niin. Ja siitä on osa jäljellä vielä Se tuossa. on vähän niin kuin kammi, mutta tää on siinä oikein kunnon hirttä, mutta vähän niin kuin vaikea nähdä, että se mikä ihmisen suoja olisi sit. Ihmiselle tehty suoja. Mutta Jännä homma. joo, saa, Kaikkea löytää, kun pitää silmät auki. joo, saa heittää arvauksia ja voittajalle mä voin keittää nokipannu kahvit sitten vaikka. No niin, viimein päästy vesille, niin tuntuu oikein semmoiselta optimikeliltä kyllä lähtien. Ihan pieni tuulevire ja sekin on myötäinen ja ei ole liian lämmin. Aivan huippua taas. No niin, täytyy nyt kuvata filmille, kun yksi lapasellakin melo, että mä nyt ihan aina melo tuolla 2 lapasella, vaikka se on kyllä itselle se luontevi edelleen, että kyllä se vaan lähtee. Silloin jotenkin niin lepposta meloa. Joo, nyt mennään tässä Kyynelvuonoa pitkin ja Koppasaari on nyt tuossa vieressä. On meillä useampi kilometri tässä vielä taivallettavaa, mutta keli on mitä mainia. No niin. Otetaan vähän vielä kameraa sääjellä. Katsotaan. Ei se karkas, voi Ei justiin vielä sanoin ennen kuin kamera laitoin päälle, että tässä vaiheessa ne monesti karkaa. Niin voi Se tuntui jo, että se oli jonkun kokoinen, että olisi saattanut olla joku syömäkala, mutta todennäköisesti alamittainen. Joo, voi olla. Mutta joo, kiva, että jotain tapahtumaa. Mutta joo, jos ensi kerralla olisi kameraa edes oikeaan suuntaan osoittamassa. Mutta samaan aikaan huomaa. No joo, nyt ruvetaan viimein saapuun tänne Kyynelvuono vähän niinku päähän. Tästä alkaa tommonen kapeikko ja nyt mennään kyllä aika matalassa vesissä. Pitää ottaa uistin pois. Niin, kahtellaan tässä joku lounaspaikka ja tuumaillaan. Joo, pikku paussi. Löytyi tämmönen oikein mukava pikku saari.
Joo, hienoa kyllä tää kyynelvuono. Nyt varsinkin kun tää kapeni tänne pohjaa kohti. Aika paljon oli mökkejä tuossa alussa, kun alkoi tuo kapeampi osuus, mutta nyt ne siitä sitten loppui. Viimeistä kilometriä viiää varmaan sinne, mistä yhtyy Kyynelijärveen. No joo, tässä ollaan tässä Kyynelijärven vieressä. Tuossa menee se koski, mikä yhdistää Inarijärven tai Kyynelvuono ja Kyynelijärven. Joo, kyllä sinne meni aikansa saada tavarat kasaan, mutta nyt heilahdetaan tuohon Kyynelijärven puolelle ja laitetaan räftiin ilma. Joo, en ole vielä esitellytkään uusi vari. Mikä samperi tuolla kenellä? Hei, katoppa. Onko se meidän jotain? Se on sun roskapussi. Ois. Näyttää roskapussi. Jos mä käyn raftilla katsomaan nopeasti, mun on helpompi. No niin, semmoista kivaa actionia tähän väliin. Meitsin roskapussi. No niin, Peik lähti hakemaan pussin, niin katsotaanpa kuka on syyli. Jaa, oli tyhjä pussi.